Se on morjestus, rakkaat katsojat, jälleen kerran. Tänään me ollaankin katsomassa tällaista vanhaa 900 suomisaappia. Tää on lähinnä varaosiksi tuota 90 varten, mutta tässä on semmonen homma, että tää on vuosimalle 88 ja tästä hyvin heikosti käy nuo osat tuohon saappiin. Eli tuohon mun 900, ei kun 90. Täällä on pikkusen hämärät olosuhteet tänään, niin mä vähän sen näytän tällä valolla, että minkälainen peli täällä on kyseessä. Tuo on ihan käyntikuntoinen laitos. Se pikkuusen, se pyrkii vähän sen käymään kolmella. Siellä on pikkuusen tuota sytytyshäiriöitä ja sellaista. Tää on kans sellainen, kuinka se nyt sanois, sellainen niin sanottu tallilöytö. Mutta tää on kyllä aika heikossa hapessa, että tää on aika rapsakka. Aika rapsakka peli ja tää on kolaroitu. Kolaroitu auto, että ei tällaisella lailla suurta rahallista arvoa enää. Katsotaan tänne sisälle vähän, miltä täällä sisällä näyttää. Kattoverhoilut roikkuu, niin kuin useimmissa näissä yleensäkin. Täällä on ysisatasen istuimisto. Vanha kunnon saapin ratti. Täällä on vähän reilummin ajettu kuin sillä mun 90. Siitä kovettu soitin jollekin. Itse asiassa mä en tiedä. Täällä on muuten sitten tuota kans samalla lailla kuin tuossa mun 90, niin täällä on tuo virta-avain täällä keskellä välissä. Nelivaihteinen laatikko. Siinä on 900 merkit lähtenyt nykimään. Näissä on niinku peräosa on samaa 90 kanssa, että kyllä mä uskon, että näistä nyt sillä lailla varaosa saa käyttöön. Siellä on muuten 96 saapin 2 kappaletta vanteita. Mä en niitä tarvitse, jos joku tarttoo, niin siitä saa parilla kympillä molemmat yhteensä siitä viedä mukanansa. Kokeillahan, mä laitan tuon konepellin tuohon paikallensa. Ja kokeillaan tätä autoa käy. Niin, nyt se on totuuden hetki. Katsotaan, lähtöökö saappi käyntiin. Kuinka käy? Ryyppyä päälle. Ryyppy on tässä vieressä. Ja grammarikin. Eipä soiteta enempää, ettei tule tekijänoikeussuojausongelmia. No niin, nyt. Lasista ei kuulkaa mennä, hän ei tuuri mitään pihalle. Täällä on järkyttävä huuru. Mennään kuulkaa kovaa vauhtia nyt. Saappi jyrää menemään. Täällä on Vallyksen varaosakeskuksessa kaiken näköistä. Nyt lähdetään pakittamalla liikkeelle. Ei käänny vielä tarpeeksi. Ei kun, katsokaa. Minun jäärätä Mersuni on tuossa. Haluaisiko joku ostaa sen siitä?
tosiaan tämmönen. Kyllä se jäi. Kyllä se jäi käyntiin. Pikku se siinä röpäjää. Siinä on nyt konepeltikin paikallansa. Tuolla on muuten vanha Reinikan transiitti. Voidaan käydä vähän vilikaasemassa sitä ja tuolla on vanha sitikka. Käydään katsomassa tuota. Ne on tosiaan ihan täysin jäänyt varastoksi jäänyt tänne metsän siimekseen. Citroen C25. Aika happamassa kunnossa. Usva on kerääntynyt, eihän tänne pääse sisällekään. Tää on kuulkaa niin. Tää on tällainen aivan tuota makeessa karstassa. Mutta nää on tosiaan jäänyt varastokopiksi tänne. Nää on ihan lahoja ja transitissa ei ole mitään tekniikkaa eikä mitään sellaista. Tuossa Citroenissa on moottori paikallansa. Minä kiitän.